Ai Samari mun päähän sattuu. Otin juuri vahinkoa. Voi ei. Minä voin onneksi elvyttää itseäni. Älä aina vaan istu siellä pimeässä. Lähtisit vaikka ulos välillä. Se on vaan peli. Mene. Oh. Noniin. Oota, kyllä mä joskus pääsin vielä tästä niinku kohtaa pois. Oi. Anna palaa. Sä voitit tän. Joo, mä voitin tän. Kerrankin mä oon parempi jos. Mulla ei oo sormia enää ollenkaan. Ihan hyvä laji muuten, mut... Hauskaa, joo. Eikö niin puhu vaan loppuun? Joo. Tästä ei tule mitään, kun me halutaan molemmat vaan lämmittelee. Niinpä Isa, miksi emme haluaisi pois kylmästä tuiskusta, kun videopelien äärellä voisimme kokea niin paljon erilaisia vahvoja tunteita ja tehdä mahtavia muistoja pysyen samalla lämpiminä. Videopelit ovat ihmisten uskomattomia taidonnäytteitä taiteen ja teknologian yhdistelemisestä. Jokainen peli tarvitsee toimijakseen grafiikkaa, äänisuunnittelua ja musiikkia, käsikirjoituksen sekä mahdollisesti myös elokuvallisia elementtejä. Tämän lisäksi jokainen peli tarvitsee valtavan määrän koodia sekä toimivat pelimekaniikat, jotta peli toimisi oikein. Jos kaikki tämä on osattu toteuttaa oikein, voi lopputulos olla uskomattoman kaunis tunteita herättävä mestariteos. Onnistuminen, voitto ja saavutukset pelissä voivat tuottaa suurta iloa pelaajalle. Ilo voi tulla myös yhteisöllisestä pelikokemuksesta, kuten ystävien kanssa pelaamisesta. Ei. Ei. Oh my god. Just kuluttajat niin huolella kuin voi huolella kuluttaa. Oi oli niin hyvä. You died as a hero. Sä kuolit sankarinen kuutista. Sitten kaikki vaan rushaa sieltä ihan täysiä läpi. Mä aina otan... Oh my god. Aina ja kaikki nauraa sille. Monet pelit tarjoavat jännittäviä hetkiä pelaajilleen esimerkiksi taistelukohtauksien, kilpailutilanteiden tai jännittävien juonenkäänteiden myötä. You can't keep this up. Your strength won't last. Tietyt pelit vetävät jännityksen seuraavalle tasolle ja aiheuttavat suorastaan kauhun ja ahdistuksen tunteita pelaajassa. Tarinavetoiset pelit voivat herättää pelaajassa empatiaa pelihahmojen kohtaloita kohtaan. Pelaaja saattaa kokea surua, iloa ja muita tunteita hahmojen läpikäymien kokemusten kautta. Onnistuminen vaikeassa tehtävässä tai toisen tiimin voittaminen kilpailullisessa pelissä voi herättää pelaajassa ylpeyttä ja itsevarmuutta. Toinen hiilaa tässä nurkassa. Toisi tää Phoenixkin tiedessä. Tää on ihan full shieldeitä. Se tulee. Eihin.
Itse just vakannut sitä. Mä menetin sitä 2 kertaa. Mä näin. Kaiken tämän lisäksi videopelaamisesta on tehty lukuisia tutkimuksia, jotka nostavat esille pelaamisen konkreettisia hyötyjä kaikenikäisille pelaajille. Jos olet koskaan pelannut Tetristä, niin tiedät kuinka pelit voivat opettaa esineiden visuaalista hahmotuskykyä ja päätöksentekoa paineen alla. Monet pelit ruokkivat myös pelaajien luovuutta. Esimerkiksi Minecraftissa pelaajat voivat rakennaa massiivisia rakennuksia ja innovatiivisia karttoja pelin tarjoamilla työkaluilla. Tämä auttaa myös hahmottamaan kolmiulotteisia esineitä ja tiloja eri kulmista. Pelit parantavat myös pelaajien ongelmanratkaisukykyä, sillä jokainen peli pohjautuu haasteisiin, jotka meidän tulee peitota sen läpipääsemiseksi. Pelin koodatut säännöt ja rajoitukset tarkoittavat, että jokaisen haasteeseen on vain rajallinen määrä oikeita ratkaisuja, joskus vain yksi. Hauskat pelit eivät myöskään ole liian helppoja. Erityisen vaikean esteen selättäminen on itse asiassa paljon tyydyttävämpää kuin täysin ongelmaton reitti. Tästä syystä pelit pakottavat meidät olemaan myös sinnikkäämpiä, jos haluamme läpäistä ne. Kuten elämässäkin, vaikka olisit kuinka hyvä jossain tietyssä pelissä, tehtävässä tai harrastuksessa, joudut kohtaamaan polullasi myös tappion hetkiä. Häviön hyväksyminen on tärkeä taito, jonka pelaajat oppivat jo nuorena. Pelimaailmassa englanti toimii edelleen pääkielenä, minkä vuoksi useimpien täytyy opetella ainakin vähän englantia pysyäkseen perässä pelin tarinassa tai kommunikoidakseen muiden pelaajien kanssa. Viimeiseksi, mutta ei vähäisimmäksi, mainittakoon se, että pelaajan sosiaaliset taidot kasvavat hän toimiessaan yhdessä tai vastakkain tavoittaakseen määränpäänsä. Nettipelaaminen ei luonnollisesti sisällä kaikkia kasvokkaisen sosialisoinnin hyötyjä, mutta monille pelaaminen voi olla helpoin tapa löytää uusia kavereita. Joko ymmärrät, ettei videopeleissä ole kyse ainoastaan ajanhukasta. Videopelaajana pääset elämään todeksi upeita ja koskettavia tarinoita olemalla itse tarinan päähenkilönä. Saat etuoikeuden seikkailla uusissa, täysin erilaisissa maailmoissa, mihin meillä ei muuten olisi mahdollisuuksia. Saat mahdollisuuden elää hetken jonakuna muuna, eläytyä hänen rooliinsa ja kokea tarinan hänen kauttaan. Saatat jopa löytää elämääsi uusia näkökulmia erilaisten hahmojen kautta ja mahdollisuuden samaistua johonkin. Saat hetkellisen pakokeinon todellisuudesta, jos oikea elämä tuntuu stressaavalta ja hektiseltä. Saat turvallisen paikan läpikäydä vaikeitakin tunteita ja pääset oppimaan paljon hyödyllisiä taitoja hauskalla tavalla, usein ihan huomaamatta. Ja mikä tärkeintä, saat kuulua valtavaan pelaajien yhteisöön, josta voit mahdollisesti löytää uusia, ihania ystäviä, riippumatta näiden sijainnista, ulkonäöstä tai muista toissijaisista ominaisuuksista. Toivoisinkin, että jokainen voisi antaa videopeleille edes yhden mahdollisuuden ennen kuin tuomitsee niitä ja niiden pelaajia, sillä monille videopelit ovat paljon enemmän kuin vain pelejä. Many miles we walk, the many things we learn, the building of a shrine, only just to burn. That's the way it is. That's the way